Haluaisitko työssä oppimaan ulkomaille? Starin ammattiopisto tarjoaa apurahaa sen tueksi. Voit hakea apurahaa, jos olet täysi-ikäinen, opintosi ovat edenneet hyvin ja jos kielitaitosi on riittävä. Työssä oppimisesi tulee tapahtua oman alasi työpaikassa. On suositeltavaa, että ennen lähtöäsi olet suorittanut yhden työssäoppimisjakson tai sinulla on muuta työkokemusta. Apurahan määrä riippuu kohdemaastasi. Maat on jaettu 5 eri kategoriaan apu- ja ruokarahamäärien mukaan. Apurahaa maksetaan vähintään 4 viikon tai korkeintaan 8 viikon ajalta. Jos työssäoppimisesi jatkuu pidempään, hae korotettua opintotukea. Aloita ulkomaisen työssäoppimispaikan haku ajoissa. Keskustele työharjoittelustasi ulkomailla ryhmänohjaajan ja KV-vastaavan kanssa. Apurahaa haetaan Digium-lomakkeella, huomioi lomakkeen hakuaika. Aloita hakeminen työpaikkoihin tekemällä englanninkielinen hakukirje, CV ja mahdollinen portfolio. Kun saat paikan, pyydä työnantajaa allekirjoittamaan Learning Agreements, eli työssäoppimissopimus, ja toimita se koulusi KV-vastaavalle. Lopuksi tarvitset rehtorin kirjallisen hyväksynnän. 80% apurahasta maksetaan tilillesi ennen matkaa. Toimita KV-vastaavalle kuitti lentolipuista. Tarkista, että passisi on voimassa. Joskus myös henkilökortti riittää ja joskus tarvitaan myös viisumi, lupa työskentelyyn tai rokotuksia. Kansainvälinen ISIC-opiskelijakortti on hyödyksi. Eurooppaan matkatessasi hanki eurooppalainen sairaanhoitokortti ja Europass Mobility-todistus. Saat mukaasi tapaturmavakuutuskortin. Varmista pankkikorttisi toimivuus kohdemaassa ja varaa mukaan käteistä. Dokumentoi työssäoppimistasi esimerkiksi blogin avulla. Täytä työssäoppimisohjaajasi kanssa Europass Mobility-todistukseen työtehtäväsi. Pidä yhteyttä kotimaan työssäoppimisohjaajaan. Jakson aikana voit suorittaa näyttöjä ja sen lopuksi täytetään arvostelupaperi ohjaajasi kanssa. Muista myös nauttia matkasta. Palattuasi työssäoppimisjaksolta sinun tulee palauttaa KV-vastaavalle ja TOP-ohjaajalle työssäoppimissopimus, työssäoppimisen raportti, maksukuitit, työssäoppimisen arvostelu, Europass-liikkuvuustodistus, mahdolliset näyttöpaperit ja vapaamuotoinen raportti. Palautettuasi dokumentit sinulle maksetaan loput 20% apurahasta. Halutessasi voit jakaa kokemuksesi muiden opiskelijoiden kanssa ja ryhtyä tuutoriksi ammattiopistoon saapumille ulkomaalaisille opiskelijoille. Okei, eli sä opiskelet täällä AV-Stadilla mitä? Valokuvausta. Viimeistä vuotta. Minkä takia sä valitsit just Saksan ja Kölnin? No mä valitsin sen pääasiassa sen takia, koska koulun kautta se niinku järjestyi helposti. Kun koululla oli siellä niinku noita valmispaikkoja, niin sitten mä menin sen kautta. Okei, ja minkälaista työharjoittelua sä pääsit tekemään siellä? Mä olin valokuvastudiossa lähellä Kölnin keskustaa tai aikaisin keskustassa. Ja
Joo, valokuvastudio, missä tehtiin pääasiassa ruokakuvaa. Okei. Oliko vaikeaa lähteä tuosta vaan niinku ihan vieraaseen maahan ja minkälaisia ongelmia tuli siitä ja miten sä selvisit niistä ongelmista? No siis olihan se eka, mua jännitti ihan hirveästi, koska mun englannin taito ei ollut ihan kauhean hyvä, niin mua jännitti silleen aluksi ihan hirveästi, mutta sitten oli tosi kiva ja helppoa mennä sinne, kun mulla oli toinen helsinkiläinen mun mukana, niin kun asuttiin samassa kaksiossa, se oli vaan eri työpaikassa, niin oli silleen paljon helpompi mennä. Sitten se Saksan koordinaattori, se oli ihan tosi kiva, että jos oli mitä vaan ongelmia, mihin aikaan vaan, niin aina voi soittaa silleen ja kysyä, ja se aina tuli auttaa ihan mistä tahansa asiassa, niin silleen ei ollut mitään vaikeuksia, että oli tosi mukavaa. Mikäs oli kaikista hauskin osa sitä vaihto-ohjelmaa? No ehkä se oli kiva kyllä olla ihan muuten vaan siellä työpaikalla. Ne oli tosi mukavia ne ihmiset siellä. Ja... Miten sä rahoitit tämän vaihon? Oliko joku stipendi tai Erasmus-rahoitus tai joku vastaava? Mä sain sen Erasmus Plus-rahoituksen. Kyllä se mun mielestä on tärkeää, että näkee muutakin vaan kuin tämän meidän koti Suomen. Niin, ja vähän tietää, mitä tapahtuu muuallakin kyllä, minkälaista on, niin kyllä se silleen on aika tärkeää mun mielestä. Lähtekää vaan. Kyllä mä suosittelen. Se on kuitenkin tosi, tosi hyvä kokemus ja oppii paljon. Edona, sä oot opiskelija Stadin ammattiopistossa. Mä oon tarjoilupuolella tokalla vuodella. Sä oot nyt vähän aikaisemmin ollut harjoittelussa ja sä olit Englannissa. Mitä kaikkea siihen sun vaihtoon kuuluu? Mä olin kuukauden opiskelija ensin Plymouthissa. Sitten mulla vaihdettiin se sijaintikaupunki ja mä menin sinne sitten töihin sellaiseen hotelliin tarjoilemaan. Oliko sun mielestä helppo mennä vieraaseen maahan ja siellä niinku opiskella? No ei se ollut kovin helppoa aluksi, mutta sitten siellä oli koordinaattorit oli tukena ja siellä oli paljon noita koulussa sellaisia opiskelijoita. Ei, aluksi oli haastavaa, mutta kyllä se siitä helpottui päivä päivältä ja tarjoilijoiden asema ei ollut niin hyvä kuin Suomessa. Voisitko sä tehdä tulevaisuudessa töitä Englannissa? Voisin tehdä tulevaisuudessa Englannissa töitä. No, mikä tässä sun vaihdossa oli kaikkein kivointa? Sain ympäri maailmaa kavereita. Sitten näki vähän maailmaa enemmän ja pääsi matkustelemaan. Oppi lisää ruokakulttuurista. Tapakulttuurista. No mä sain koululta melkeinpä kaiken siihen tarvittavan. Siihen sijoitettiin se tarvittava summa ja se riitti tosi hyvin. Et omasta säästöstä oli vähän. Ja sitten oli opintotukea. Sitä oli vielä korotettu vähän enemmän. No työmaailmassa ei kannata ottaa ainakaan mitään henkilökohtaisesti. Ja sitten, että on vähän omana ittenä eikä pelkää sitä kielen käyttöä. Et on niitä monia muitakin, jotka ei osaa ihan täydellisesti, mutta siellä oppii. I'm studying media and communication. It's pretty much the same as in this school, I guess. It's all kinds of photography and web coding and things like that. And you're from Germany. Which city were you from? It's Cologne. Cologne. Yeah. How long do your studies last? It's 3 years, actually. Yeah. And your exchange is like how long? 3 months. Okay. Why did you choose Finland? Well, I wanted to visit the north of Europe. We could choose between a few cities, Norway and Finland. Like Norway would have been Trondheim. It's a small city, and it's in Finland it was Helsinki, and I thought like
Helsinki seems to be a very nice city, so I decided to come here. Yeah, I'm in a company right now. It's like an internship. Right now I'm doing some kind of web-based things. I'm with my tutor. I'm building an online shop, actually, with combined with like printing and photography as well. Was it hard to come to another country? Actually, well, for me it wasn't hard at all. I got used to it very fast. I don't know, I almost feel like home here already, so I don't know. Do you think you could work in Finland, like, permanently someday? Actually, yes, I think I could. Like I said, the fact that many people speak English here is very nice, because like there are no communication problems at all. And yeah, I think the working culture is very nice. It's not as strict, I think, as in Germany, for example. It's a little bit not easier, but you get more, it's a bit more comfortable, I guess. Usually, at least I noticed that many people always say they're like shy, but in reality they usually aren't, because like they takes 5 minutes, and if you get to know people, then they are very friendly and very kind. So right now I don't think that there are so many cultural differences, actually. Do you think people have been rude to you, or have they been nice? Not at all, actually. Like, I mean, I have to approach people often, like on the street or when I go buy groceries, for example, if I need help. And like, I've never noticed anyone being even close to rude, actually. Like, everyone is very friendly and tries to help as good as they can. Okay, have you been to sauna yet? No, unfortunately not. But I'm planning to do so. So I hope I will have the time for it. Yeah. And maybe go ice swimming. If I get the opportunity, of course. Like, I'm very open to all those cultural things. What important new things have you learned during your exchange program? Well, actually, there are like a lot of personal things, like. I don't live alone in Germany, and here I have to do like things I used to think are kind of annoying or hard, like yeah, caring for yourself and stuff like that. But that's actually something I've learned, that this is not a problem at all. And yeah, like how do you approach people, maybe how to communicate with people who don't speak your language, for example. It's more like this social and yeah, more like this kind of skills. How did you finance your exchange program? Did you get stipends or other support? It's like this program which makes all this, like, this was actually quite easy. We had a guy coming over and tell us about the possibility to visit like another country, so and everything else was like automatic. They just found like the apartment I have to stay in, and like the school, and even the work placement. Also an die Leute, die vorhaben, irgendwo nach Deutschland zu fahren zum Beispiel, macht's einfach, ihr werdet das genießen, die Zeit. Kann ich euch nur raten zu. Olit 6 kuukautta vaihto-opiskelijana Hongkongissa. Juu! Okei, sä oot ollut 3 kuukautta vapaaehtoistöissä Italiassa. Juu. Jahas, 4 kuukautta työharjoittelua Saksassa. Juu. Okei, taidan arvata, mikä on seuraava kysymys. Sinulla mahtaa olla hyvä kielitaito. Juu. Ei. Kansainvälinen osaaminen on paljon enemmän kuin kielitaito. Se on uteliaisuuden vahvistumista maailman moninaisten kysymysten edessä. Se on sitkeyttä vaikeissa paikoissa. Uusiin markkina-alueisiin tutustumista. Luontevaa kanssakäymistä ja yhteistyökykyä yli kulttuurirajojen. Ja tietenkin kielitaitoa. Se on kaikkea, minkä takia yrityksetkin menestyvät. Työnantaja,
Älä missaa kansainvälistä osaamista. Ja työnhakija, muista kertoa osaamisestasi.